Eila Kaisla on 35-vuotias suomalainen perheyritys, joka 1971 on perustettu palvelemaan silloin lähinnä toimistosektorilla henkilöstötarpeisiin. Olen Marko Veijonen ja toimin asiakaspalveluassistenttina Eila Kaislalla. Tähän työkuvaan kuuluu, että kierrän erinäisissä yrityksissä avustamassa näissä asiakaspalvelutehtävissä. Vuodesta 1971 tähän päivään on hyvin paljon tietenkin kehitytty ja kasvettu ja nähty ja opittu myöskin sitä kautta markkinoilta palvelemaan parhaalla lailla meidän asiakkaita. Pelkästään 2004 vuonna meillä maksettiin palkkaa pääkaupunkiseudulla yli 2000 eri henkilölle eri toimeksiannoissa. Mä hain Eila Kaislalle töihin netin kautta. Siellä on työpaikoista, jotka on avoinna, lista ja niihin hakemuslomakkeet, jotka voi täyttää. Itse hain asiakaspalveluassistentin paikkaa ja täytin siihen nimenomaan sen työhön sitten netissä tämän lomakkeen. Ja nykyisin on myöskin olemassa tämä rekrypiha, jonne voi ihan astella sisään ja kysyä näitä samoja avoimia työpaikkoja, että henkilöstö esittelee. Ennen kaikkea työntekijöissä arvostamme, kuten asiakkaammekin, hyvää ammattitaitoa ja asennetta. Ammattitaito on asia, joka kehittyy vuosien varrella työtä tehdessä tai tietenkin koulun kautta, mutta ennen kaikkea myös asenne on tärkeä tekijä, joka usein säteilee työntekijästä ympäristöön. Se näkyy niin asiakastyöskentelyssä oleville henkilöille tai tietenkin omassa työympäristössä niin sivulle alas kuin ylöspäinkin, kuten usein sanotaan. Eila Kaisla on monenlaisia palveluita työntekijöille. Ihan ensimmäisenä omalla kohdalla on tullut eteen koulutusmahdollisuus, eli kursseja löytyy hyvinkin monenlaiseen lähtöön. Itse olen aina hirveän iloinen, kun seuraan meidän asiakastilastoa ihan siitä syystä, että todellakin niin me voimme sanoa ylpeästi, että meillä ei ole liian pieniä asiakkaita eikä liian suuria asiakkaita. Ja näin ollen myöskin niin kirjo meidän työntekijöille on hyvin laaja ja pyrimme sitä kautta myöskin olemaan mahdollisimman hyvin. Jos joku haluaa kansainvälisen suuryritykseen töihin, niin se on mahdollista. Jos joku haluaa töihin pieneen yksityisyrittäjän vetämään yritykseen kesäavuksi, sekin on mahdollista. No, jokaisella ihmisellä on aina välillä semmoisia tilanteita, että on pakko ottaa omaa aikaa. On lasten päivähoito-ongelmia ja muita vastaavia menoja, rientoja, opiskelua, niin Kaisa on tullut tosi joustavasti vastaan, ainakin mun kohdalla. Usein hauska, kun puhutaan meidän alasta lyhyenä pätkätyöantajana. Me emme itse käytä sanaa pätkätyö tässä talossa ollenkaan. Meillä on pisin tällä hetkellä asiakasyrityksessä töissä ollut henkilö, niin on ollut 17 vuotta meillä kentällä. Ja tietenkin on niitä, jotka on eilenkin juuri aloittaneet, mutta aivan laidasta laitaan, aivan opiskelijoista sinne eläkeikään asti. Työntekijöinä Eila Kaislaisia yhdistää oikeanlainen asenne työntekoon. Eli samaan aikaan pitää hoitaa työt iloisella mielellä ja aktiivisella asenteella. Usein olen itse sanonut, ja kuten mainoksissammekin olemme sanoneet, että kysytyin kyky työmarkkinoilla tänä päivänä on asenne. Työnantajana antaisi Eila Kaislalle arvosanasta täyden 10 näiden 2 vuoden kokemuksen.